kerron tästä lavasta sen verran, että täällä on taustalla ja sivulla mustat verhot. Ja tässä lavan vasemmalla puolella on sikin sokin kuusi sinistä puutuolia, joissa on selkänoja, mutta ei käsinoja ollenkaan. Ja muuta lavastusta tässä esityksessä ei olekaan. Riikka, kerrotko, miltä me näytetään? No, miehillä on täällä mustat, valkoiset kauluspaidat, joista on hihat kääritty. Ja pari ylintä nappia on auki, mutta ne mustat vaatteet onkin housut. Ne mustat suoralähkeiset housut. Ja miehet ovat paljain jaloin. Ja meillä naisilla on sitten valkoiset topit, mustat leggingsit ja vyötäröillä on kimaltelevat huivit hameina. Meidät on meikattu tosi kauniiksi ja hiukset on laitettu hienosti. Ja minulla on tässä selässä reppu, jossa on nämä kuvailutulkkauslähettimet ja muut. Ja päässä on kuulokkeet ja mikrofoni. Ja kallosta roikkuu pistenäyttö, josta aion teille lukea vähän tekstiä. Nimittäin nythän on niin, että minä en ole koskaan nähnyt balettia. Ja ennen näitä balettiharjoitusten alkuja etsin netistä tällaisen tekstin, että vähän ymmärrys kirkastuisi, että mitä tämä baletti on. Tässä luen sen teille. Plien syvyyden suhde hypyn tehoon on baletissa tanssia kohtaista. Kaikki balettihypyt sisältävät vertikaalista kiihtyvyyttä sekä voimia. Hypyn korkeus on riippuvainen alaspäin suuntautuvasta vertikaalisesta voimasta sekä lentoajasta. Korkeus ja lentoaika eivätkä kuitenkaan noudata lineaarista korrelaatiota. Tästä esimerkkinä 30 cm korkuinen hyppy kestää 0,5 sekuntia, kun taas 120 cm korkuisen hypyn lentoaika on 1 sekunti. Hypyn onnistuminen riippuu ratkaisevasti ajoituksesta, jonka balettimusiikin rytmi usein määrää. Horisontaalisessa suunnassa etenevä hyppy on usein vertikaalihyppyä korkeampi johtuen horisontaalisen momentin. Anteeksi, oletteko nyt hiljaa? Mä menen näistä momenteista ihan sekaisin. Tämä paletti vaatii keskittymistä. Siis horisontaalisen momentin siirtymisestä vertikaaliseksi momentiksi. Joo. Tällöin painovoiman keskipiste liikkuu parabolista rataa pitkin. Tästä esimerkkinä Grand Jeté-hyppy. Tämä mahdollistaa katsojien silmissä illuusion lainausmerkeissä lentävästä tanssiasta. Nyt täytyy sanoa, että ei tämä teksti ei tuonut päähäni kirkastusta ja ymmärrystä. Siis miten se tanssija voi ikään kuin lentää? Siis nyt mä tarvin tähän jotain selvyyttä. Miten näiden tuolien piti olla? Odotas. Mä vietän pistemäytön. Minulla on kaikki tässä aivan selkeästi paperilla. Paperi auki. Tehdään 2 diagonaalirivia. 3 tuolia lavan vasemmalla puolella ja 3 tuolia oikealla puolella. Laittakaa ne niin, että tuolirivit ovat vinottain. Yleisöstä katsoen oikealla on tuolirivi, jonka suunta on takaseinän keskikohdasta lavan oikeaan etureunaan. Yleisöstä katsoen vasemmalla tuolit ovat päinvastoin, eli ne ovat suunnassa takaseinän keskikohta ja lavan vasen etureuna. Kääntäkää tuolien selkänojat katsomoon päin. Tapahtuuko? Tämä yksi tuoli myös täällä keskellä. Näin. Tuolit eivät ole kiinni toisissaan, vaan niiden välissä pitää olla väli, joka on tasan 100 senttimetriä. Tämä väli on liian iso. Tämä väli. Näin. Ja siellä. Tämä näyttää jo paremmalta. Diagonaalirivin tulee olla suora. Suora kuin luotisuora. Tästä näin. Hieman käden. Ei noin paljon. Näin. Tuolien pitää olla samassa linjassa. Teidän tulee olla tarkkoja ja täsmällisiä. Nyt tanssitaan balettia, ei mitään afrotanssia. Mä haluan kertoa teille yhden jutun. Joo, mulla oli vähän kiire tuossa saapua, niin samalla napitan tämän paidan joutessani. Mutta
Niin, tosiaan. Mä olin tuossa viime itsenäisyyspäivänä keikalla tuolla Aleksanterin teatterissa. Joo, mä menin sinne ratikalla ja sitten mä jouduin odottamaan artistia 10 minuuttia. Ja mä olin ihan jäässä. No, sitten artisti saapui ja päästiin sisätiloihin. Mut silloinpa selvisikin, että ei meillä muusikoilla ollut siellä mitään omaa backeria. Ei vaan, me oltais samassa takatilassa tanssijoiden kanssa. Mut se, että ne oli tanssijoita ja vieläpä niinku balettitanssijoita, niin se selvisi meille vasta, kun me mentiin sinne sisälle. Ne tanssijat eivät noteeranneet mun läsnäoloa mitenkään. Siis kukaan ei tervehtinyt tai mitään. Ne oli siellä 100-prosenttisen keskittyneinä valmistautumassa niiden omaan esitykseen. Siellä kerrattiin koreografioita ja syötiin mikrossa lämmitettyä makaronilaatikkoa. No, sitten meille tarjottiin yllättäen mahdollisuutta päästä seuraamaan sitä esitystä sinne stagen puolelle. Ja no, sinne piti mennä sellaisen julkisen tilan läpi ja sen takia piti hiippailla tosi varovasti, mutta sinnepä mentiin. Ja siellä taustalla, esityksen taustalla, soi sellainen mahtipontinen orkesterimusiikki. Tanssijoiden liikkeen kuuli ja se kuulosti samanaikaisesti tosi raskaalta, mutta taas toisaalta tosi kevyeltä. Kaikesta liikkumisesta kuuli ja huomasi, että se oli tosi viimeisen päälle mietittyä. Sitten kun palattiin sinne takahuoneeseen, niin mä kuulin, kuinka se porukka oli tosi hengästynyttä ja siitä mä tajusin, että kyllä se oli ollut kerta kaikkiaan rankka suoritus. No okei, nyt sama musiikki soi meidän balettisessiossa ja mä olen itse tanssimassa. Kiitos, Joose. Voisko nyt tulla tänne riviin? Sua vähän odotetaan. Älä nosta tänne. Ei sinne vaan, tänne näin. Tänne mun ja Jari väliin. Reippaasti nyt vaan. Oi joo. No vaan. Niin, hyvä. Tytöt, asettukaa tuolien selkänojan eteen oikea kylki sitä vasten. Ja ottakaa oikealla kädellä selkänojasta kiinni. Pojat, sama homma, mutta vasen kylki nyt sinne tuolia kohteen ja vasemmalla kädellä selkänojasta kiinni. Hyvä ryhti on avaisena baletissa. Täytyy seistä koko keho suorassa. Ihan kuin päälailla olisi kruunu, jota kannattelisi. Syvät ryhtilihakset ovat koetuksella. Samoin varpaat, jalkapohjat, nilkat, lantiopohjan ja syvät vatsalihakset, ala- sekä keskiselän lihakset. Otetaan kuutosasento jaloilla. Jalat on yhdessä, varpaat osoittavat suoraan eteen ja kantapäät ovat myös yhdessä. Hyvä ryhti säilyy. Otetaan ykkösasento. Avataan jalkaterät kuin kirjan kannet, etuviistot vasemmalle sekä oikealle. Ja liike lähtee lonkista ulkokiertoon, ei nilkoista. Tapa kiinni selkärankaan. Hyvä ryhti. Rinta täysin auki. Hartiat rentoina. Niska on pitkä ja rento. Ihan kuin päälailla olisi naru, josta joku vetäisi teitä kohti kattoa. Käsi, vapaa käsi ykköseen. Eleve. Nostan hitaasti ylös varpaille. Kantapäät edelleen yhdessä. Jatketaan hitaasti alas takaisin jalkapohjille. Ja nostan ylös. Ja lasketaan alas. Keho on muuten samassa muuten asennossa, liike lähtee nilkoista. Liike on jatkuva ja rauhallinen. Hyvä ryhti. Eleve jatkuu. Tuntuu vaikealta hallita ja pitää vartalon koontoa yllä. Ajatusten oltava yhtä aikaa vartalon eri osissa. Keskivarton on oltava tiukkana, että asento säilyy.
Tuntuu raskalta pingottaa vartalo suoraan ryhtiin. Kun vedän vatsan sisään, hartiat jäykistyvät. On outo ajatus yhdistää tähän tunteeseen siroliihotus. Toisaalta asennon pitäminen ryhdissä tuntuu ylvältä ja itsevarmalta. Olen voimakas. Minussa on keskellä jotain vahvaa. Olen terästä. Eleve päättyy. Kädet. Käsien asennot. Tehdään molemmilla käsillä. Valmistava asento. Ykkösasento. Kolmosasento. Kakkosasento. Demi-second. Eli valmistava asento. Kädet roikkuvat rentoina alhaalla. Kämmenet housun taskujen kohdilla ja osoittavat kattoa kohden. Taitetaan kyynärpäistä sen verran, että käsivarret eivät ole aivan suorassa. Nostetaan kädet eteen ykkösasentoon tuohon rinnan korkeudelle. Kuvitellaan, että sylissä on jumppapallo, jolloin pyöreys säilyy. Muu kroppa on liikkuva. Nostetaan kädet ylemmäksi kolmosasentoon ja jumppapallo on edelleen mukana. Ei viedä käsiä aivan pään yläpuolelle, vaan tuohon otsasta etuviistoon. Tuodaan käsiä alas kakkosasentoon rinnan korkeudelle. Ja nyt ajatuksena, että halataan suurta paksua puunrunkoa. Lasketaan käsiä edelleen demisekondiin, jolloin käsivarret suoristuvat, ranne suoristuu, sormet suoristuvat ja kämmenet osoittavat nyt noin 45 asteen kulmassa lattiaan. Eli eteen ykkösasentoon, ylös kolmosasentoon, sivukautta rinnan korkeudelle kakkosasentoon, demisekondiin. Ja liike jatkuu. Nyt pysähtymättä liike on jatkuvaa. Käsien liikekokonaisuus on pyöreä. Muodot ovat hienovaraisia. Jalkojen liikeradat ovat kulmikkaammat. Baletti on liukuvaa, keinuvaa. Pelkästä astelemisesta tulee ylväs, arvokas, hovimainen olo. Lopetetaan käsien liikkeet. Otetaan tangon puoleisella kädellä tangosta, eli tuolin selkänojasta kiinni. Toinen käsi voi olla siellä alhaalla valmistavassa. Demi plié. Jalat ykkösasentoon. Eli auki kierto lonkissa, kantapäät yhdessä, jalkaterät osoittaa etuviistoon. Sitten, miten mä tän nyt sanoisin? Siis koukistetaan polvia, mutta miten paljon? Siis mulle ei kerro mitään, jos joku sanoo mulle, että koukista polvia 10 senttiä. Mä en hahmota sitä. Se ei tarkoita mulle mitään. Mä sanoisin, että nia kevyesti. Joo, nia kevyesti, mutta ei polvet yhdessä, vaan niiden pitäisi osoittaa samaan suuntaan kuin jalkaterät, eli etuviistoon. Miten syvä niijaus, Marianne? Näin pieni jousto. Minusta syvä niijaus olisi niin, että takareidet ja pohkeet olisi 90 asteen kulmassa. Miten? Kuinka paljon? Demi plié on niinku puolet siitä. Jaana, älä niijaa niin syvään. Ja äläkä jää sinne alas, vaan tuu heti sieltä ylös samassa tahdissa, kun menit sinne alas. Vartalo pysyy suorassa, ryhti myös suorana. Liike lähtee ainoastaan jaloista. Se on sitkeää ja jatkuvaa, mutta sen pitäisi näyttää sellaiselta kevyeltä ja vaivattomalta. Nostetaan toinen käsi kolmoseen sinne pään puolelle.
vai otsan eteen. Ja mennään. Demi-plie ja ylös. Demi-plie ja ylös. Demi-plie ja ylös. Jatketaan ja ylös. Ärsyttää, kun on vaikeuksia pitää tasapaino. Liikkeiden symmetria särkyy. Jalkaterät menevät eri suuntiin ja selkä tuntuu lankulta, jota raahataan mukana. Mietin, miltä jalkaterät ulospäin käveleminen muista vaikuttaa. Ja miltäköhän se tanssi näyttää? Jos ei se näytäkään juurikaan miltään, vaikka se sisällä tuntuu niin vahvalta. Baletissa musiikissa ei eletä mukana, vaan seurataan kurinalaisesti tahteja. Lopetetaan demi-plie, lasketaan käsi valmistamaan. Tulkaa pois tangolta, eli tuolilta. Kääntykää, kaatakaa kasvot katsomoon päin. Ja jalat siellä ykkösasennossa. Ja nyt otetaan askelia ja ne jalat pysyy siellä ykkösasennossa, vaikka otetaan askelia. Eli varpaat pysyy etuviistossa. Ja näillä askelilla alkaa meidän balettikoreografiamme. Eli oikea jalka astuu eteen, paino menee sille ja vasemman jalan päkiä koskettaa kevyesti lattiaa oikean kantapään takana. Sitten vasen jalka eteen, paino vasemmalle ja oikean jalan päkiä koskettaa vasemman kantapään takana lattiaa. Ja oikea eteen, vasen päkiä kantapää taakse, vasen jalka eteen, oikea päkiä vasemman kantapään taakse ja oikea eteen ja askeleet jatkuu. Liikkeessä ei ole tunnelatausta, enemmänkin arvokkuutta. Tätä liikettä haluaa kunnioittaa. Paletti on kaunista ja kontrolloitua. Liikkeet muistuttavat pallon pyöreyttä, höyhenen kevyttä liitelyä tai kiinalaista keraamista antiikkiesinettä, sitä haurautta ja sirokkuutta, painottomuutta. Paletissa on raamit, joihin koko keho pitää asettaa. Se on kuin klassista laulua, jossa siinäkin on valmiiksi määritellyt ihanteet. Niistä ei keskustella. Pidän tällaisesta tarkasta liikkeestä. Tässä on jotain meditatiivista. Seison nyt vasen käsi tangolla, eli tuolin selkänojalla. Ja oikea käteni on ykkösasennossa. Tulee mieleen Tiia. Hän oli vanhojen tanssiparini ja tanssi balettia. Niin ja eräs Jaana, mutta hänestä olen nähnyt vain kuvan. Seison nyt kasvot tangolle päin. Tuntuu kuin häpeäisi. Kun odottaisi, että opettaja tulee torumaan. Mutta ei tule. Tai kuin vangit rivissä. Taakse taivutus. Compré. Nostan käden ylös kolmosasentoon. Käännän päätäni oikealle. Taivutan alaselästä taaksepäin. Tämä on antautumista. Heittäytymistä tyhjän päälle. Mutta myös iloa. Ehdottomasti hallittua. Kiitos Jari. Nyt voisimme tanssia tämän balettikoreografian, niin voisitko tarkistaa, että olemme täällä takaseinällä rivissä sillä tavalla tasaisin välein. Tyttö, poika. Hän sieltä järjestää meidät tasaiseen riviin. Sieltä. Näin. Sieltä siirtyy. Aha, ja minuakin hän siirtää aika määrätietoisesti täällä. Ja verhotkin kunnolla. No niin, no nyt muistakaa. Asento. Ykkösasento jaloissa, kantapäät yhdessä ja varpaat osoittaa sinne vasemmalle ja oikealle etuviistoon. Ja napa selkärangassa, se pysyy siellä koko tanssin ajan. Kääntäkää häntäluuta alaspäin, niin kuin joku vetäisi alaspäin hännästä. Rintakehä auki, selkä suorana, niska pitkänä, niin kuin sieltä päälaelta joku kannattelisi, vetäisi narusta kohti kattoa. Ja kädet valmistavassa. Ja tanssitaan tämä koreografia kahteen kertaan. Valmiina.
lähtee ja oikea, päkiä, vasen, päkiä, oikea, päkiä, vasen, päkiä. Oikea käsi auki, vasen käsi auki, kädet sydämelle ja vasen. Heitot, heitto, kädet kolmoseen, kädet kakkoseen ja lantiolle. Valssi, oikea takia, oikea, vasen takia, vasen. Oikea takia, oikea, vasen takia, vasen. Oikea takia, oikea, klie, ojennus. Vasen takia, vasen, klie, hyppy, vaihto, alusta. Oikea takia, vasen takia, oikea takia, vasen takia. Oikea käsi auki, vasen käsi auki, kädet sydämelle ja askeleet jatkuu. Ja heitot, heitto, takaisin ja kädet menee kakkosessa ja lantiolla. Valssi, oikea päkiä, oikea vasen päkiä. Oikea päkiä, oikea vasen. Painepuree, oikea päkiä, oikea. Plie, ojennus, vasen päkiä, vasen. Plie, hyppy, vaihto. Pyyhkäisy jalalla eteen, takaisin. Ja kädet sydämelle ja kevyt kumarus. Ja kiitos. Kuulkaa, tiedättekö, kyllä mä lensin ihan vähän, mutta lensin kuitenkin. Nyt mä annan nää kuvailutulkkauslaitteet Jarille, niin voi tulla vähän rutinaa sinne kuulokkeisiin. Valetti, se on ihan jäätävän armotonta. Siis se on vähän niin kuin heitettäisiin kaveri avantoon ja sitten katsotaan, että kuinka se siellä pärjäilee. Siis tuossa tanssiessa jokainen askel, niin se tuntui vaatimukselta. Joko sä feilaat, tai sitten sä pysyt mukana. On vaan yksi tapa tehdä asiat oikein. Kaikki muut tavat, niin ne on vääriä. Mut siitä huolimatta mä vaan painoin menemään. Siis valetin täytyy olla niille tanssijoille tosi rankkaa senkin takia, kun siis ne on koko aika niiden jokaista vartalon asentoa ja hypyn keveyttä ja pehmeyttä tarkkaillaan. Ne on jatkuvasti kriittisten katseiden kohteina, oli ne sitten harjoitussalilla tai yleisö edessä. Jari tässä äänessä. Niin, musta olisi aika mahtavaa liikkua niin, että olisi 100-prosenttisen tietoinen siitä kaikesta liikkeestä, mitä omassa kehossa tapahtuu. Voisi vaan nauttia siitä eteenpäin menemisen tunteesta ja siitä, kun on tietoinen, siitä jokaisesta liikahduksesta, mitä omassa kropassa tapahtuu. Mä pohdin, että se olisi vähän samanlaista kuin nyt muusikkona kiinnitän huomiota vaikka siihen, että missä tahtilajissa liukuportaissa kuuluva natus menee. Niin kuin että kiinnittää niihin oman alan asioihin huomiota. Sitten vielä kun se oma liike näyttäisi varmaan aika hyvältä, niin mä luulen, että siinä tulisi helposti itsevarma olo. Olisi varmaan aika helppo näyttäytyä muille ja ottaa tarvittaessa kontaktia. Miten nämä tuolit tuli tässä nykytanssiosuudessa? Ei tule. Ei ole tuoleja. Ei ole tuoleja. Miten ei ole tuoleja? Miten me sitten ollaan? Kato, sä voit olla ihan vapaasti. Sä voit olla ihan missä vaan. Miten vaan. Nykytanssi on vapaata liikettä ja improvisaatiota. Mä oon ihan pihalla. Ei kun ihanan vapauttavaa. Liikkuvista mielikuvien ohjaamana saa jättää kontrollin pois. Vapaassa improssa tulee mielikuvia esimerkiksi luonnosta, vaikka vaaniva tiikeri, sadepisaroiden muuttuminen sateeksi ja lopulta auringonpaisteeksi. Miten siitä tulee sellaista tanssia, jota esitetään? Alkaa muuten tuntuu joltain liiketerapialta tai joltain. Siis musta on tosi hämärää, mitä nykytanssiesityksessä oikeasti tapahtuu. Miltä esimerkiksi vastakkaisen voimien synnyttämä liike näyttää ulospäin? Siis jos yleisö määrittelee merkityksen, niin mikä panos taiteilijalla sitten on? Silloinhan voisi ajatella, että okei, että tuolla kauppakeskuksen aulassa on nykytanssiesitys, että menkää katsomaan. Ja ne ostoksia tekevät ihmiset, niin ne olisi niitä nykytanssijoita. Tai sitten yhtä
yhtä hyvin vessassa käynti voisi olla nykytanssia? Voisiko tämä olla tanssia? Konttausasento on mennyt ruttuun. Kämmenet ovat lattiassa polvien vieressä. Päälaki on lattiassa. Vartalo ei liiku, mutta se voisi kohta liikkua, kun kädet ja jalat ovat supussa. Tässä voisi vaarallisesti ponkaista pään yli eteen. Tai tämä. Siis on kädet pään päällä. Jalat tanssahtelevat, askeltavat levottomina. Käsillä kurottelen ylös, kohti tähtiä ylitän, yritän napsia niitä sieltä alas. Liikkeessä on yritystä, levottomuutta, pyrkimystä päästä johonkin. Seison ehkä vähän kumarassa. Jalat ketkahtavat ulkosyrjältä sisäsyrjälle niin, että molemmat jalat menevät samanaikaisesti vasemmalle ja oikealle. Liike on kulmikas ja hankala. Tuntuu kömpelöltä yrittää selittää tätä. Mietin, onkohan oma visuaalinen näkemys jostakin asiasta muiden mielestä järkevän näköistä. Entä näin? Nyt jalkapohjien liike tuntuu merkittävältä. Jalat viestittävät maalle, morsettavat, iskevät voimaa! Taipuinen lötkösti ja holtittomasti joka suuntaan selästä, käsistä ja jaloista. Oi, jalkapohjat ovat maassa. Tuntuu humalaiselta vuoristoradalta. Lattiatasossa tätä lötkökänniä on paljon vaikeampi toteuttaa. Lattia rajoittaa. Kuinka sana vaikuttaa liikkeeseen? Jos toistaa samaa liikettä perän jälkeen, mutta sanotaan sitä eri tavalla. Vaikuttaako sana liikkeen laatuun? Jos kuvailen sitä fysiologisesti, tai mielikuvituksen kautta, tai kehon tuntemusten kautta. Jotain häviää, jos keskitytään kuvailemaan pelkästään fysiologiaa. Toisaalta, kun toiset teki improvisaatiota ja puhuu vaan jotain jostain vihreästä sammalmatosta ja lentämisestä, niin mä olisin tosi paljon halunnut tietää, että minkälaisia liikkeitä siellä oikein tehtiin. Oli. Miten oli? Minä en tanssi. Jani seisoo lavan vasemmassa reunassa, kädet puskassa. Jalat kippurassa, leuka kohti rintaa, kädet koukussa rinnan päällä. Hän nostaa oikean kätensä kohti kattoa. Lähtee kävelemään rikkaa kohti. Kämmen sen päässä alkaa kääntyillä ja liikkua, kuin käsi olisi antenni ja kämmen olisi pysähtyy tukka, joka etsii selän taakse. Kyynärpää tulee mukaan liikkeeseen. Tarttuu kyynärpää aranteeseen kiinni ja painaa sitä lattia vasta. Koko käsi liikkuu olkapäästä sormiin purotellen ylöspäin. Alun nopea liike muuttuu tunnustelevammaksi. Ei uudestaan kun tunnusteleva liike muuttuu nopeammaksi. Mä menen ihan sekaisin. Nopeammaksi ja iskumaisemmaksi kuin koko keho. Käsi yrittäisi tempoa sitä kehoa ylös kippurasta. Jalat alkavat suoristua ja nousta ylöspäin. Keho alkaa kääntyä kyljeltä selälleen. Jalat ja oikea käsi etsivät spiraaleja ja tapoja olla solmussa toistensa kanssa. Ne etsiytyvät mahdollisimman hyvään solmuun ja jäävät siihen. Tanssia alkaa keinua yläselältä alaselälle. Liike suurenee, vasen käsi menee maahan auttamaan liikettä, kunnes tanssija päätyy istumaan, jalat ja oikea käsi edelleen solmussa. Hän halaa vasemmalla kädellään solmua ja pistää pään polviin niin, että istuu solmussa. Painaa käsillä, sulkee Riikan suun. Kävelin nyt se lavan takaa seinämärä kohdin muutaman metrin taakse Janista ja Riikasta. Näin oikealla Johannan, kauempana Joosen ja Mariannen. Seison paikallani, katse alhaalla, 45 asteen kulmassa. Nopea katse vasemmalle. Katse takaisin suoraan eteen. Oikealla jalalla askel eteen. Jää miettimään. Nopea katse vasemmalle. Katse takaisin eteen. Vasemmalla askel eteen. Nopea katsahdus oikealle.
katse takaisin eteen. Pudottaudun alas. Olen hievahtamatta. Nousin ylös. Käännyn oikean jalan varassa ympäri. Vasen jalka jää taakse. Nostan katseen vasemmalle yläviistoon. Käsi nousee yläviistoon 45 asteen kulmaan. Sormet ojentuu, harottuu. Lasken käden sydämen päälle. Katse eteen. Vasen jalka eteen. Katse vasemmalle. Pyörähdän katseen suuntaisesti piruettimaisesti ympäri. Jalat jäävät vierekkäin. Henkäys. Pidempi henkäys. Kumarran ylävartalo suorana. Nouhen ylös. Suusilles kutiokratesti. Itse tarkoituksellisuus. Sama liikerata jatkuu. Liike, joka ei kuvaa mitään. Ei viittaa mihinkään muuhun. Ei merkitse mitään muuta. Liike, joka on... Liike, joka on... Liike, joka on... Liike. Minun liikkeeni. Nyt ja tässä. Siinä kaikki. Tässä on kaikki. Kaikki on tässä. En halua puhua. Sanat ehtyvät vääriin asentoihin. Mikään sana ei taivu oikein. Sanat ovat vain kielen liikettä. Jokainen liike paljastaa meidät. Ryhmä jatkaa samaa liikettä. Jani ja Riikka aloittavat jatkavat omaa liikettään. Riikka heiluttaa käsiä hitaasti edessänsä. Jani tarttuu niitä kiinni. Ikään kuin olisi osittain missä mukana, mutta pientä esteliä myös havaittavissa. Riikka pyrkii vielä näin vasenta kättä. Ei toimitu Jani. Tarttuu Riikkaan jalkoihin. Oma lapseni saa ympäri. Riikka pelottaa melkein selälleen. Niin. Ja uudestaan jalkojen kaikki. Riikka pelottaa melkein mahalleen. Riikan takkuu miekasta kiinni. Riikan takaisin. Riikka luonti nyppyrässä. Sukkyrässä jäi kurkuu. Näyttäisi kun pyrkisi istumaan Riikan päälle. Mutta Riikka pääsee sieltä vielä jotain omaa tilansa. Näin. Tanssi omaa. Tietämättä tästä taistelusta, jossa Riikka on jälleen valkoasti kattoa selällään. Jani vie häntä kuin räsyn mattoa välillä tasaisin varjon liikkeen. Pyrkii pitämään Riikkaa arvoa, joka pyrkii käsillä päättäisenä eturennan yli. Pelkä onnistuu jälleen tätä uudestaan kerran Riikkaa takaisin vastaan. Riikka on kyllä Jani häntä. Lastahtaa nopeasti yli, miekasta kiinni, rakasta kiinni. Pyrkii puolelta nostamaan, tanssi itse heitä yli. Riikka on kyykyssä, Jani niin, takaa. Kannalasta kun nostaa olkapäästä. Nääriä, alkaa hakeutua yhteen. Riikka on päässyt ylös ja seisomaan. Jani tanssi yli, takanaan. Hän pyrkii nostamaan ja tanssimaan. Kun paljon se takaa. Aina kun lähtisi tahtamaan Riikkaa eteenpäin, mutta Riikka pääsee itse sanoa kokemaan. Takaa sieltä, takaa jälleen, jälleen päälle, etupuolelta Riikkaa. Olta päästä, mennyt hänen takana eteen. Pyrki sieltä kiinni jostain, aina kun hyppisi täsmällistä paikkaa. Riikka, melkein, jälleen kanssa ottaa. Pysähtyy siihen. Ja kumpikin pysähtyy. Loppu. Jani, sä tanssit sen tykytanssin. Mä mitään tanssinut. Toi oli tommoista kamppailumeininki vaan. Mä mitään tanssinut. Jani!
Joo niin, sä tanssit. Toi oli ihan selvää lykytanssia. Oli, oli. Joo, joo. Siis mua on huijattu. Tällaista tää on näiden kanssa. Laitteet Janille saattaa kuulua pientä kapinaa. Yksi syy siihen, miksi mä lähdin mukaan tähän proggikseen, oli siis se, että mä halusin oppia tanssimaan argentiinalaista tangoa. Kun siis mä soitan itse harmonikalla argentiinalaisia tangoja, niin mä ajattelin, että kun mä opin tanssimaan niitä, niin silloin mä myös tiedän, kuinka niitä kuuluisi soittaa. Silleen oikeesti. Tämmönen nopea tähän väliin vaan. Kiitos, Jose. Kiitos. Laitettaisiko nyt ne tuolit lavalle? Kolme tuolia keskelle lavaa vierittäin. Jätetään tuolien väliin iso miehen mentävä aukko. Miehet, käykää tuolien taakse seisomaan. Naiset, istukaa tuolille. Parit ovat vasemmalta päin katsottuna. Joose ja Marianne. Keskellä Jari ja Jaana. Oikealla Riikka ja minä. No niin. Löytyisikö nyt yleisöstä mieluiten sujuvaa pistekirjoitusta lukeva mies? Ja rohkeasti vain. Ei löydy? Selvä. Löytyykö yleisöstä sitten mies, joka näkee mustavalkoista lukea? Pitääkö mun täältä määrätä joku vai tuleeko joku vapaaehtoisesti? Ihan oikeesti. Ei oo sen kummoisempi asia. Hyvä, tervetuloa tänne lavalle. Terve. No niin, tässä on meidän seuraavan tanssiosion sanat. Eli tämän nimi on Remembranza Tango. Mä suomin sen ne teille. Se on suomeksi polttava muisto. Ymmärrätte kohta, mistä hommasta on kyse. Saat tuolta lapun. Voit rauhassa lukea yleisölle sen, ei meille. Omalla äänellä ei tarvi näytetä yhtään. Ihan rauhallista tulee sen koko lapun läpi. Ja lopuksi saat pitää sen lapun polttavana muistona. Ole hyvä. Ja poistunko sit lavalta sen? Sitten saa poistua, kun aplodia tulee. Ole hyvä. Polttava muisto. Mene viikon taas seisomaan. Kuinka hitaina raahustavat viikot, kun sinä et ole vierelläni? Tarvitsen yliinhimillisiä voimia, jotta jaksan olla erossa sinusta. Toivoni on kuollut. Olen kuin haaksi rikkoinen merellä. Katoan kaukaisuuteen, mutta en pysty irrottamaan otettani. Oi, kuinka murheellista on muistaa. Kuinka suuri oli rakkautemme. Oliko lempemme pelkkä illuusio, joka kuihtui kuin intohimomme kukka. Oi, unohda julmat sanani. Palaan luokseni armaani. Niin rakkautemme herää henkiin ja lempemme kukoistaa jälleen. Ruusun punaisessa huoneessamme on kaikki kuten ennen. Jokainen koriste ja esine muistuttaa minua sinusta. Kuvasi pöydällä on ikuinen todistus rakkaudestamme. Sen vieressä on lakastunut kukka, kuin sydämeni tuskainen laulu. Kiitos. Ihana käännös, Jani. Sä oot niin romanttinen. Tämä argentinainen tango
on ollut meille kaikista rakkain näistä neljästä tanssilajista. Eikä oo, Jaana. No onko sillä eniten tunne, että intohimoa, Marianne? Soviinistista machoilua. Suomalainen nainen saa argentinaisessa tangossa olla hetken naisellinen. Jättää kaiken miehen harteille. Suomalainen mies saa olla hetken miehinen. Määrätä suunnan ja kaapin paikan. Mä en ole syntynyt kenenkään vietäväksi. Ja olemaan kaunis ja tyhmä ja ajattelematta mitään. Musta tuntui ihanalta olla vietävissä ilman vastuuta. Tiedätkö, jotenkin mä en ole kauhean yllättynyt. Anteeksi, mitä sä tarkoitat? Ottakaa nyt ihan rauhallisesti. Ei kissa takkalla. Argentinainen tango ei ole romanttista. Se on vaarallista. Se syntyi Buenos Airesin kortteleissa miesten kaksintaisteluista. Siksi siinä on vaanivat askeleet. Tangossa on vaikeaa oikean rytmin löytäminen, uskallus koskea ja olla tiiviisti partnerissa kiinni. Tunnelma voi olla jopa intiimi, kun kehot koskettavat toisiaan laajalla alueella. Kehon kautta voi aistia toisen mielialan, jos osaa tulkita häntä oikein. Siksi tangosta voi tulla hyvin kiihkeä ja intohimoinen, ja jos ne osapuolet löytävät sen yhteisen punaisen langan. Niin just, ja siis sä osasit sanoa sen niin hienosti. Tiedättekö, että alussa ne mua vähän ujostutti. Siis olla niin lähellä miestä. Niin sitten mä yritin siinä jotenkin vähän nauraa ja vitsailla sillä lailla. Se vähän sitten helpotti se. Tangossa liike on täsmällistä ja pysähtynyttä. Ja se myötäilee musiikin nyansseja. Jalan liutus lattia pitkin on musikaalinen ele. Tango on tyylikästä, rytmikästä ja rauhallista kävelyä parin kanssa pitkillä askelilla. Liiderinä toimiminen on ajoittain aika vaikeaa. Ei mun mielestä. Jani, sua on niin ihana seurata. Sä oot niin varma viejä. Jos viejä on epävarma, niin se kyllä heijastuu heti naiseen ja nainen alkaa viedä. Jos se nainen ei malta seurata liiderin signaaleja, vaan alkaa viedä tai sooloilla omia kuvioitaan, niin ei se silloin enää mitään tangoa ole. Mieluummin tanssisi vaikka yksin. No kerrankin ollaan jostain edes samaa mieltä. Musta tuntuu ihastuttavalta tutkiskella lähellä olemista ja viemiselle antautumista ja eri ihmisten otteita. Niin, miehissä on sellainen ero, kuulkaa, että toiset tietää, mitä ne tekee, ja toiset jättää sen sillä ilmaan. Totta. Niin. Me tanssitaan tangoa villasukat jaloissa, koska niillä liukuu hyvin. Meidän mielestä tango on seksikäs tanssi. Niin on! Villasukka ei ole. Ei niin! Mutta kun asenne on oikea, niin villasukastakin saa seksi. Ja me näytämme miten. Ottakaa asennot. Jokaisella on nyt seksikäs
asento. Ja kohta kuulataan villasipa. Jaana, minkälainen asento sinulla on? No en mä kehtaa kertoa. Ei oo totta. Sä kehtaat olla jossain asennossa, mutta sä en kehtaa kertoa, minkälainen se on. Ei. No se on eri asia. Niin kuin tangossa liikkeet tuntuvat makeilta, mutta kuulostavat törkeiltä. Ai niin kuin sandwich, missä mies ottaa naisen jalkaterän omien jalkojensa väliin, niin ettei nainen hetkeen pysty liikkumaan. Ja sitten päästään naisen jalan vapaaksi. Ja nainen liuuttaa kevyesti säärtää miehen pohjetta pitkin ylös ja alas. Ja kunnes sitten astuu miehen jalan yli. Kuulostaa kyseenalaiselta. Tai sitten ihan perustanssiasento. Mies ja nainen nojaavat toisiaan niin, että rintakehät kohtaavat ja rinnat. Tai no siis, eihän se siltä näytä, siinähän on koko keho mukana. Mut sit siinä on ne rinnat. Tai no siis, mä en muista mitä mun piti sanoa. Siinä ollaan niinku sylikkäin, mutta kosketuspinta on ne rintakehä. Ei lantio. Itse asiassa naisen lantio on hieman taaempana. Pystyssä, perä, istuilihakset. Niin, että miehelle jää tilaa ottaa askel. No huh. Argentinaassa tangossa nainen saa tuoda itsensä ja avunsa esiin. Argentinalaisessa tangossa mies esittelee naistaan muille miehille kuin palkintolehmää. Mä kerron kuitenkin mun seksikkään asennon. Mä istun takapuoli tosi pitkällä. Mun selkä on notkolla niin, että mun rinnat työntyvät eteen. Vasemmalla kädellä mä vaivihkaa hivelen selkänojan tukipuuta ylös ja alas. Kumarun laittamaan villasukat. Miten sä, Marianne, oot? Mä nojaan rennosti taaksepäin mun tuolissa. Mun rinnat on työntynyt eteenpäin ja jalat on harallaan. Mä pörrötin mun vaaleita kiharia hiuksia. Ja nyt mä pyörittelen yhtä suortuvaa mun sormien välissä ja ympärillä. Toinen käsi on niskan takana. Mä laitan villasukat hitaasti jalkaan. Mä istun tuolilla hajareisin niin, että selkänoja on mun haarojen välissä. Takapuoli on pitkällä takana ja mä nojailen kyynärpäillä rennosti selkänojaan, joka on mun rintojen kohdalla. Polttelen kuvitteellista tupakkaa, vien sen nautinnollisesti huulien väliin, imaisen sitä. Jo puhallan savua huulet töttyröntä sillä lailla. Hei, näyttääkö tää seksikkäältä siellä teidän yleisömielessä? Joo. Ihanaa. Koska mä voin kertoa, että tää on tosi hankala ase. Ihan hirve. Tää on niin hankala nyt. Jani, haluaisit sä laittaa mulle villasukat jalkaan? Ole ehdottomasti. Mä olen nostanut mun vasemman jalan tähän tuolin päälle. Ja oikea jalka nyt on vaan tuossa lattialla. Mä nojaan vasemmalla kyynärpäällä tähän tuolin nostettuun jalan reittä vasten. Ja mun teräksen kova nyrkki pureutuu leukapäin. Suomi-Tanska pullottaa haukkarissa. Ja mä laitan villasukat tuskaisen vapautuneesti. Mä seison suorassa. Vasen käsi on niskan takana niin, että kyynärpää osoittaa kattoa kohden. Oikea käsi on housun taskussa niin, että sormien ääriviivat erottuu kankaan läpi. Mä venytän kaulaa, että se näyttää pitkältä ja jäntevältä. Mä puen
villasukat jalkaan rennon määrätietoisesti. Mä seison leveissä haara-asennossa. Toinen jalka on tuolin päällä. Työnnän voimakkaasti lantiota eteenpäin. Oikea käsi pullottaa housun taskussa. Mä vedän vasemman käden kämmenellä. On kuvitteelliset hiukset kiinni. Haluaisiko nyt yleisöstä joku leili tulla pukemaan mulle villasukat? No, ei tietty. Voin villasukat rennon itse varmasti. Pari perusasiaa. Jaana, tule tänne. Miksi Jaana? Miksi? Riikka, välillä on hyvä vaihtaa pari. Siinä oppii. Otetaanpa Jaana nyt Annan perusasento. Eli rintakät vastakkain, pieni etunoja, jalat yhdessä ja otetaan käsiot, eli mun vasen kännen ja annan oikea kännen yhteen ja annan tähän syljyyn oikea kädellä kannan alta. Viekää tuolit pois. Nyt näytämme kahdeksikon, eli otsion. Ja kahdeksikkohan on jatkumon ja ikuisuuden symboli. Se ei pysähdy koskaan. Tässä on sama idea, että minä astun vasemmalle ja oikealle vuorotellen. Ja Jaana tässä pyörii minun edessä siten, että hänen varpaansa piirtävät kuvitteellisen kahdeksikon tuon maa. Eli liike lähtee lantiosta. Niin, tehdäänpä kahdeksikko. Astu vasemmalle. Astu oikealle. Ja toisen askeleen vasemmalle. Näytä vasemmalla jalalla ristiin yli askeleen. Nyt minulla on paino vasemmalla. Nyt minä annan Jaanalle merkin, että oikealla työnnän, vasemmalla vedän. Minä käytän lantiota 180 astetta vasemman jalan varassa. Juuri näin. Nyt otetaan oikealla askeleen ja painan sieltä sinne. Minä otan ristiin askeleen. Ja pyöräytän taas 180 astetta. Juuri näin. Ja taas vasen, kierro. Oikea, kierro. Vasen, kierro. Oikea, kierro. Vasen, kierro. Eli tämä on kova jatko. Hyvä. Tämä varsinaisen argentilaisen tangon selostaminen on hieman vaikeaa. Mutta tehdään, äsken tehtiin etu-otsio, nyt tehdään taka-otsio, eli taka-kahdeksikko. Lähdetään ihan samalla tavalla liikkeelle. Asemmalle ensin, ja otetaan taas uudestaan vasemmalle askel. Ja Jaana ottaa vasemmalle taas. Juuri näin. Mutta nyt kun me lähdemme oikealla askeleella ottamaan, niin Jaana lähtikin tekemään toiseen suuntaan sitä kahdeksikkoa. Eli ottaa nyt oikealla lailla taas ristiä. Kyllä. Nyt on paino oikealla. Anna täältä kiertovoima yläkerrosta, jotta Jaana pääsee kiertämään tässä minun edessä. 180 astetta. Ja nimenomaan lantiolla ja päkiä varassa. Taas otan vasemmalla askeleen, pääsisin sinne. Ristiin. Taas. Pyörähdys, ristiin. Joo. Sivulle, pyörähdys. Sivulle, kierto. Sivulle, kierto. Sivulle, kierto.
Tämä on hieman edelleen vaikeaa, mutta... Okei, kerrotaanpas uudestaan. Eli taka-otsio. Sivulle. Kierto. Nyt meijät otsio. Tasas uudestaan. No niin. Sivulle. Ja lähdetään sieltä sivulle. Kiertää. Se oli taas etuotsio. Kyllä sä ymmärrän mun signaaleja. No niin, viimeinen kerta vielä. Ylösykisessä herännys. Sillä. Noin. Nyt vasemmalle taas vasen. Kierto. Vasen. Hei! Jumala! Tuli etuotsio! Et sä jumala, mitä ymmärrä! Sä kohtelee mun naista noin! Miksi kohtelet paljon julmasti? Anna anteeksi. Se johtuu siitä, että mä rakastan sua niin paljon. Jani, minäkin olen rakastanut sinua salaa. Kaikki nämä päivät, kaikki nämä viikot. Jani, senkin petturi mun sydänmurku. Marjanen, mitä tekemistä sulla on Janin kanssa? Se leikit mun tunteilla. Jani vastaa mulle. Jana, sä voi heittää pois kaikkia, mitä meillä on ollut. Meillä on ollut niin hyvä yhdessä. Sä oot mun elämäni. Mun täysikuuni. Jari, ei Jaana ollut sulle se oikea. Mä olen tässä. Mä olen kokonaan sun. Hyvästi Joosen, mä jätän sut. Riikka, tämä tuska on viiltävä. Joose! Sä oot tuhannut mun elämän. Mä en anna sulle koskaan anteeksi. Jani, sä saat maksaa tästä. Ja Marianne, kuinka paljon mä sua rakastin.
Selostamisen ja puikkoon hyppää Marjalla. Hei, mä haluan kertoa tähän väliin yhden anekdootin. Tai oikeastaan tää ei edes oo mikään anekdootti, vaan tää on ihan oikea uskomus. No kato, kun meillä on ollut näitä erilaisia tansseja tässä prokkiksessa. Ja niissä kaikissa on ollut vähän niinku sellainen oma meininkinsä. Niin mä oon pohtinut sitä, että mikä näissä tansseissa olisi niinku yhteistä. Ja mulla tuli mieleen, no okei, tää on nyt aika kaukaa haettua, no mutta niin, mulla tuli mieleen hindulaisuuden yksi jumalu. Ei oo totta. Hei kaikki tästä Marianne. Shiva Nataraja, tanssiva Shiva, se on hindulaisuudessa tosi tärkeä. Se Shiva tanssii sellaista kosmista ikuisen tuhon ja luomisen tanssia. Shiva synnyttää elämää tanssimalla. Miettikää, hei, että meidät kaikki on tanssittu. Ja niin, elämät ja kuolemat. Musta se on aika hieno ajatus. Shivasta on sellainen patsaskin olemassa ja siinä se tanssii ja sillä on sellainen tiimalasin muotoinen semmonen rumpu. Ja se rumpu kuvaa luomisen ääntä, rytmiä. Joo se hei. Sä oot nyt ihan väärällä mantereella. Tää seuraava tanssi on afrikkalaista tanssia. Ei intialaista. Hei, kuulkaa, kun mä oon miettinyt näiden neljän tanssin eroja. Baletti on hallintaa. Nykytanssi on vaikeasti määriteltävää. Tango on tunnetta. Afrikkalainen tanssi on energiaa. Riikka, hei, miten Nää tuulit. Miten sä haluat nää tuulit tästä afrikkalaisessa tanssissa? Miten ne laitetaan? No olisiko ne sillain niin kuin jotenkin semmoisessa pienessä piirissä? Kato, semmoinen ihana yhteisöllinen kylä tässä näin. Okay. Ei siis mulla on kyllä niin energinen olo, että mä en halua mitään istua, vaan mä haluun tanssia. Mullakin energinen fiilis tässä, en mä nyt tiedä. Mäkin haluan mieluummin jotain energistä. No. Ei oteta sit näitä tuoleja ollenkaan. Laitetaan pois. Analyyttisyys ja kontrolli katoaa helpoiten juuri afrikkalaisessa tanssissa. Siinä voi liikkeellä mennä turvallisesti jonkun rajan. Liikkeessä on iloa ja energiaa! Lämmitetään lavan takaverhot pois. Tangoissa on oleellisinta suhde toiseen. Tango on kuin ratsastusta, herkkää vuorovaikutusta, intuitiota. Oman ja toisen kehon kuuntelemista. Siinä on jotain vaarallista. Tangossa on niin paljon opittavaa kehon luonnollisuudesta. Nykytanssissa taas on olennaista suhde itseen ja tilaan. Miten minä olen tilassa ja painovoimassa ja niin edelleen. Paletissa on raamit. Ihanne on selkeästi määritelty. Kehon kiinnitetään niin paljon yksityiskohtaista huomiota. Minä pidän siitä. Mutta se rytmi, siis se on kaikissa tansseissa. Nykytanssissakin on rytmi. Siis kävelyssä on rytmi, hengityksessä on rytmi ja sydämessä on rytmi. Oikeastaan mun on aika vaikea keksiä sellaista asiaa, missä ei olisi mitään rytmiä. Thank you.
Voisiko tanssia kuolla? Afrikkalaiseen varmaan vois. Sitä vaan tanssis ja tanssis ja vaipuis johonkin transsiin, eikä söis, eikä jois, eikä nukkuis, kun tanssis vaan, kunnes sydän sanois poks. Se olis onnellinen kuolema. Mikä tää kuolema juttu nyt oikein on? Miksi te puhutte vaan kuolemasta? Woo! Et on pille, hyvä meininki! Afrikkalaisessa hautajaisessa tanssitaan. Tanssi yli hautojen! Tanssi yli nautojen! No niin, jengi, nyt ylös sieltä ja tanssimaan niin puolesta. Paitsi ettei teidän yleisö, teidän ei tarvi. Te voitte tanssia sit meidän jälkeen. Mä puhuin näille täällä lavalla. Kenen jälkeen mä puhuin näille yleisössä? Hei, näytetään meidän tanssin liikkeet. Tää on jole, naamiotanssi. Tätä tanssita on kaikissa. Koko kylän isoissa juhlissa, niin kuin vaikka sadonkorjuun juhlissa, tai kun Ramadan on päättynyt, tai avioliitto, tai... Avioliitto on päättynyt! Ei, kun silloin kun se avioliitto alkaa, silloin kun mennään naimisiin, sitä mä tarkoitin. Mulla oli joku tosi huono käännös. Niin, mutta siis, eihän tässä tanssissa ole mitään käännöstä. Eiku hitto, me lisättiin se loppuun se käännös. Tää on ihan pimeitä sakki. Nyt mä vaivun johonkin transsiin ja erättäkää mut sitten, kun ootte taas normaaleja. Ai niin. Eihän niistä tuu normaaleja. No niin, Jani, nyt ylös sieltä ja tanssimaan. Hei, aloitetaan. Ensin taputetaan käsiä rytmikkäästi yhteen. Ja taputuksen rytmissä otetaan askeleita paikallaan vuorotellen polvia nostellen. Askel, yes! Tää on ihan easy. Vaihdetaan liikettä, lopetetaan taputus, mutta jatketaan askeleita ja samalla liikutetaan rintaa kehää eteen taakse, eteen, sitten tulee niinku hiihtoliike, eli kädet tekee tasatyöntöjä taakse, eteen. Ja aina kun käsi on takana, niin jompikumpi jalkakin tulee taakse. Eli kädet taakse, oikea jalka taakse, kädet eteen, oikea jalka vasemman viereen, kädet taakse, vasen jalka taakse, ja kädet eteen, vasen oikeen viereen. Ja ollaan etukumarassa, polvet vähän koukussa, taakse eteen. Sitten käännetään oikea jalkaterä sivulle ja otetaan sillä oikealla jalalla askel niin, että paino jää kuitenkin vasemmalle jalalle. Ja oikean jalan kantapää on maassa, mutta varpaat osoittaa kohti kattoa. Samaan aikaan oikean käden sormet kurottuu oikean jalan varpaita kohti ja vasen käsi nousee yläviistoon kattoa kohti. Ja näitä askeleita tehdään kaksi, eli sivulle viereen auki kiinni ja samaa vasemmalla. Sivulle viereen auki kiinni ja sivulle viereen auki kiinni, sivulle ja niin edespäin. Sitten vaan mun lemppari. Otetaan nopeita tikuttavia askeleita. Oikea vasen. Ja näillä tehdään ympärä tai kaksi tai kolme, ei sillä niin väliä. Samalla kun jalat liikkuu, niin pakara pyörii mukana. Eli kun oikea jalka ottaa askeleen, niin oikea pakara heilahtaa. Ja samaa vasemmalla. Vasen ottaa askeleen, niin vasen pakara heilahtaa. Ja lantio pyörii. Pyörittäkää lantio niin paljon kuin haluatte. Ja kädet, ne koristelee liikettä. Ne voi lentää tai pyyhkiä pusero helmaa tai ihan mitä vaan. Ei sillä niin väliä. Tärkeintä on, että pysyy rytmi. Tanssi loppuu 5 askeleeseen. YKK4 ja vitosella kädet aukeaa etuviistoon ja tulee tanssin loppuhuuto. Wee. Ja tärkeintä on, että heittäydytään rytmiin, ei ajatella mitään. Hei. Mä ihan selkeesti äsken niin kun tunsin, että mun jalkojen alla oli hiekkaa. Mä oon siis jossain... Mä tanssin ihan nuotion ympäri jossain. Tää on ihan outo. Hei, älä viitti! Niin mullakin! Ihan kuin joku transsi esiasi, tai vähän niin kuin olis ollut kännissä. Mulla on ihan sadeolo!
ihan kuin olisit tanssinut sateessa. Oi, mulla oli auringonpaiste. Mä oikeesti tunsin sen kuumuuden. Mun ihan on vieläkin ihan kuuma. Ihan alla. Hengästyttävässä yöslausliikkeessä, jossa tulee maakontakti. Kun lantiota pyörittää, polvet koukussa näin ympäri, tulee tunne, että on hallussa kiertävä hoiva. Joku sellainen, että minun minä on siinä lantiossa ja ympyrässä on massa. Ja se luo selkeän piirin, alueen, joka on minun! Jani, on täällä hyvin! Tämä on jotain shamanistista, jotain, jota johoisi voisi unohtua. Jaksamisen rajoille meneminen on osa tätä juttua. Tätä taikaa elossa olemista! Voin tanssimalla etsiä omaa voimaeläintä. Ja tunnen sellaisen hurjan fyysisyyden tunteen, jossa rajojen ylittämisessä on nautinto! Jani, hei! Sun pitää syödä! Hei, Jani! Breikkiä! Kaveri, ota iisisti! Hei, mitä me tehdään tolle? Toi pitää saada! Pysähtymään, tuo ei ole normaalia enää! Hei, nyt mä kaadan nää vedet sen päälle! Ei löysi mitään muuta kai! Jani! Maa kutsuu, Jani! Herää! Maa kutsuu, Jani! Herää! Anna käsi! Ootko mä tässä? Ootko sä siinä? Joo, on mä. Hei, se puristat vähän kovaa, jos mä hellittäisin. Vai hitto mun käsi! Mä oon siis elossa. Joo. Ja sä oot siinä. Ai, ois ikinä uskonut, että mä tulisin näin onnelliseksi, että sä oot siinä. Joo, en mäkään. Mä olin jossain luolassa, jossa mut paloteltiin kappaleiksi. Sitten mun piti jotenkin jollain ihme tavalla koota itseni kasaan. Mut mä löytelin mun vatsaa mistä. Sit kaikki mun esi-isät tuli siihen. Ja rupes raahaa mua sinne tunneliin. Sitten me kaikki voimissa on pidetty roikuttuun kivessä henkini pitimiseksi. Sitten tuli hyökyaalto. Vei kaikki mun esi-isät sinne kauas tunneliin. Sitten mä heräsin. Joose. Sä taisit pelastaa mun hengen. No, kai mä sitten pelastin. Sä oot mun sankari. Jani, oot sä varmasti kunnossa. Jaksat sä tanssii tai joleen? Joo. Varmasti. Joo. Kyllä mä jaksan. Ja. No niin. Tuli muuten ihan
Ihan uutta virtaa tähän uskoon pitkästä aikaa. Ja varsin tänne mun korvien väliin. Mut joo, se hoi. Muista pitää se pullo, esipullo muuten. Joo. Ja lähellä ihan varmuuden vuoksi, joo. Kyllä. Yes, all right. Jolle! Nyt pyytäisin teitä hetkeksi ottamaan kuulokkeet pois. Voitte laittaa ne sitten takaisin, kun rummutus alkaa. Tämä Jolle nimittäin päättää meidän esityksen, jonka jälkeen on pieni tauko. Ja sitten tänne tulee buffetti, mutta mikä tärkeintä, lava on silloin kokonaan teidän. Tervetuloa tanssimaan meidän kanssa. Mutta ensin tanssitaan Jolle, eli nyt kuulokkeet pois ja sitten kun alkaa rummutus, niin laittakaa takaisin, niin kuulette tämän selostuksen. Hai Jolle! Jole, majamba, majamba, jole. Jole, majamba, majamba, jole. Jole, jole, majamba, majamba, jole. Jole, majamba, majamba, jole. Jole, jole, majamba, majamba, jole. Jole, majamba, majamba, jole. Jole, jole. Thank you.